silloin kun mä kävin kokeilemassa sen, niin se maneesi oli niinku 3 kertaa tämän kokoinen. Ja siellä oli yksi hevonen meidän lisäksi. Se oli niin tasainen ja se oli niin helppo ja se oli tosi ihana, että sitten kun tultiin tänne, niin sillä ekalla viikolla mä että ei herra. Tästä ei tuu mitään. Hirveä. Mutta toisaalta se, että kun sen kanssa hyppääminen on niin helppoa. Se on siis sellainen, että kun sillä säätää niinku laukan kohdalle, että se laukkaa riittävästi ja sitten Se tulee esteelle, niin se osuu, koska sen hevosen on jotenkin helppo säädellä sitä laukka-askeleen piirteitä itse. Niin sit se niinku kestää sen, että se on vähän hörhö. Mutta ehkä se siitä aikuistuu. Se on nyt 7, ettei se nyt mikään sillä tavalla enää mikä lapsi on, mutta ehkä sillä on tehty aika vähän. Niin. Semmoiset PM on jo kesäkuussa. Nythän ne pitää keväästä aloittaa nyt tuloksia. Ai PM on jo kesäkuussa? Miksi ne välillä on niin aikaisin? Nyt. No, me kyllä maksettiin, sovittiin, että tänään nyt on pyysi ottaa, jos sulla on rahaa joo. Et me pyydettiin vaan jatkosta laskulle, että Okei. et kun me saadaan firman kiinni. Niin. Kun nää maksaa nyt niin paljon, kun se tulee tänne, niin saa laskua. Halpaa huppaa. Kyllä on kiva katsoa. Verrata hyppää hyvin. Ainettu video. Joo, se on hyvä, että kehut videossa.